rakkaus ristiltä loistani. Lahjan kalleimman sinulle antoi, kunhan syntisi sovittu. Lahjan kalleimman sinulle antoi, kunhan syntisi sovittu. Jeesus ojentaa rakkaasti käden, siihen tarttua sinä voit. Sydän avoinna ihmisen tähden, sinut syliinsä sulkea sais. Sydän avoinna ihmisen tähden, sinun syliinsä sulkea sois. Ootko ystävä miettinyt milloin armon aikas kun ohitse on? Onko Jeesus sun purressa silloin, kun matkasi päättynyt on? Onko Jeesus sun purressa silloin, kun matkasi päättynyt on? Älä odota, että vie kerran sinä ratkaisun tehdä voit. Ovat päiväsi kädessä, Herra, etkä aikaasi tietä voi. Ovat päiväsi kädessä, Herra, etkä aikaasi tietä voi.